Eli me ollaan nyt Olkiluodon saarella Eurajoella. Tässä näkyy noin Olkiluodon ydinvoimalat. Siinä on 1 ja 2. Meillä on täällä haastattelussa ydinvoima-aktivisti Arto Lauri. Jos mä oon ymmärtänyt oikein, sä oot ollut ilmeisesti joskus ydinvoima-alalla töissä. Kerrotko hieman työtaustastasi? Joo, mä olin 30 vuotta, että mä menin siinä 77. Siinä vaiheessa, kun noita vielä rakennettiin. Ja mulla oli semmoinen systeemi, että mä olin niin sähköasentajaksi, mä tulin sinne töihin. Ja sitten meitä ruvettiin perehdyttämään ja kouluttamaan siihen systeemiin. Ja mä olin esimerkiksi Aseatomin niin laitosperehdyttämiskoulutuksessa yli vuoden. Niin sitten TVO opetti meitä kaikennäköisiä näitä systeemeitä. Mä olin sähköpuolelta oli niin tässä relekoistosysteemissä, eli mä hallitsen kaikki nämä 1000 tai sanotaan nyt 100 relejärjestelmät, turvajärjestelmät sekä Olkiluoto 1 että Olkiluoto 2. Ja sieltä niin mä olin siinä hommassa niin kymmenkunta vuotta ja sieltä mä siirryin tähän kulunvalvontajärjestelmään. Mä olin siellä ollut, meitä oli aina 3 kaveria melkein 1000, kun siihen systeemiin ajettiin sisälle. Selvä. Miten susta tuli ydinvoimaa vastustava kansalaisaktivisti? No juu, se on semmoinen, että se oli yksi semmoinen kaveri, se oli 35-vuotiainen kaveri, kun oli kova atomivoiman kannattaja siihen aikaan. Ja hän tuli yhtäkkiä sanomaan mulle, että me tavataan nyt viimeisen kerran. Ja hän sitten sanoi, että hän oli vuoden aikana saanut 3 kertaa perätysten leukemia. Ja nyt näyttää, että nyt lähtee henki. Ja mä olen menettänyt näitä työntekijöitä, niitä menee sillä näitä työkavereita systemaattisesti ennen eläkeikää, niin niitä menee ihan siis kymmenittäin jatkuvasti. Eli mä olen satoja työkavereita menettänyt tästä ja se on nämä kaikkinensa, niin ne on aukaissut mun silmät tässä systeemissä. Mä olen ikään kuin oppinut tämän systeemin. Aivan. Kuuluuko sun mielestä ydinvoima menneisyyteen? Mitkä on ydinvoiman riskit? Ydinvoima on ehdottomasti menneisyyttä, se kuuluu siihen 40-luvun sotatekniikkaan. Se on ihan puhdasta sotatekniikkaa. Siinä on minkäännäköistä positiivista systeemiä. Asia-atomi on meille silloin opettanut, että ydinvoimateollisuus on alue, missä koko energiatase ei ole koskaan ollut positiivinen. Ja 2008 eteenpäin se oli jo 5 kertaa energianegatiivinen. Aivan. Ja riskeistä mä nyt sanoisin, että esimerkiksi tämä ydinjäte on semmoinen, että jokainen tuotettu ydinvoimainen kilowattitunti niin kasautuu meidän biodiversiteettiin ja muuttaa kriittiseksi massaksi koko ajan tätä ympäristöä, missä me ollaan. Se tulee tappamaan 100% varmasti käyttäjänsä. Einstein jo sanoi tämän ihan yksilöllisesti. Aivan. Oletko sä sun aktivistiuralla kohdannut sensuuria? Tai miten Suomessa suhtaudutaan ydinvoiman vastaiseen kritiikkiin? Siis eihän tässä ala mitään muuta olekaan kuin sensuuria. Eli heti kun mä aloitin tätä systeemiä, niin mulle lähtiin sisäministeriön kokoinen kirjoitus, että kaikki mitä sä näet, mitä sä kuulet, mitä sä saat selville, niin kaikki on salasta materiaa, mistä sä koskaan puhua, kenelläkään sä sanoa yhtikäs mitään. Siis, ja huomasi, se oli suoraan alistettu sisäministeriölle, supon alaisuudessa systeemissä. Joo, eli ilmeisesti, onko sulla jotain muita esimerkkejä? Niitä sä haluaisit kertoa tällaisesta sensuurista tai... Joo, siis sanotaan, että mähän olen Suomen bannatuin ihminen, että kun mä olen näistä esimerkiksi netissä julkaissut, niin siellä on siis 100 määrin foorumissa. Mulla on koko aika tusinan verran erikoispoliisia. No, Vuojoella toimii erikoispoliisiryhmä, tämä Supon karhuryhmä, minkä ainoa tehtävä on käytännössä pannata mun ulos kaikista mahdottomista paikoista, lehdestä, TVstä, joka puolelta. Yksi hyvä esimerkki, tuo kaverit otti silloin ensimmäisen kerran, kun laitos starttasi semmoinen peittosotukuva, missä näkyy mustavalkoisessa kuvassa, kato semmoinen, miten se vuota sitä neutronivuota se systeemi. Kaverit pistettiin rivihin 12 kaveria ja sanoivat, että jos yksikin kuvaa, niin se on aina automaattisesti Supolle ja tuomiot päälle, ja irtisanotaan ja niin edelleen. Tämä oli ensimmäinen, ja tämä tapahtui jo 78 siellä ihan syksyn korvaa. Tänäkään päivänä sitä ytimekästä, missä pojan julkaisivat sen kuvan, niin sitä ei kumma saa mistä. Se sensuroitiin kautta. Se on Turun yliopisto, se on siis Turun, Helsinki, kaikki Tampere, kaikki käytetty läpi. Sitä ei löydy mistä. Mä olen sen nähnyt vaan sen kuvan. Ja se on ytimekäs, mikä julkaisi ihan virallisesti. Ja kuvittele, kato, nyt on sitten aika 78 ja edelleenkä sitä saa mistä. Joo. Mitä mieltä sä oot Suomen säteilyturvakeskuksesta eli STUKista? Antaako sun mielestä STUK meille suomalaisille asianmukaista tietoa ydinvoimahaitoista sekä vaaroista? Just joo, Lahtari Laaksonenhan on yksi
pahimpia petoja, mitä Suomen maaperä tällä hetkellä irti on. Eli mikä materiaali, mitä ydinvoimateollisuus ei antaa julkisuuteen. Mä oppisin se jo TV-osa. TV valehtelee siis jo periaatteestakin. Jos sä kysyy, että minkä värisiä laitoksia, niin sitäkään ei voi rehellisesti sanoa. Eli siinä on aina se periaate, että koko ajan annetaan väärää tietoa ja ihmisille ei saa missään tapauksessa muodostua minkäännäköistä käsitystä, mitä täällä tapahtuu. Aivan. No siirrytään puhumaan tuosta Fukushiman ydinonnettomuudessa. Eli mä oon itse lukenut joistain lähteistä, että kyse on niinku ihmiskunnan pahimmasta ydinkatastrofista koskaan, ja nyt puhutaan niinku jopa 1000 kertaa pahimmasta onnettomuudesta kuin Tšernobyl. Pitääkö nämä väitteet sun mielestä paikkaansa? Joo, se on aika hyvä, kuvaava juttu. Sä sanoisit, että mä olen nimittäin lukenut semmoinen kaveri, mikä mittasi Japanista tuoduista autoitteen ilmasuodattimista näitä todennäköisyyksiä, kuinka paljon siellä on radioaktiivista ainetta ilmassa. Ja hän sanoi, se oli semmoinen Japanissa asuva kaveri, ja hän ilmoitti sitä, että niin heidän mittausten mukaan puhutaan 300 kertaa Tšernobylia suuremmasta tuhosta. Ja sanoi, että se on hyvin alakanttis mitattu, ja mä laskin juuri sitä 300-1000 kertaa suurin piirtein. Eli aivan omassa luokkaisessa puhutaan. Joo. Tietyt yksityishenkilöt on mitannut tämän onnettomuuden jälkeen täällä Suomessa jopa 350-kertaisia säteilyarvoja. Miten niin tämä Fukushima-onnettomuus vaikuttaa meihin, jotka asutaan Suomessa? Et yltääkö se säteily tänne asti? Kyllä mä olen kuullut, siis mulla ei henkilökohtaisesti kovinkaan paljon tietoja, että hyvin kuvaava asia, että esimerkiksi niin Vesalta mä olen kuullut niin tätä Loviisasta päin ja sitten tätä niin Pori-alueelta mä olen kuullut, niin se nousi selvästi se käyrä, mutta siellä on tämmöisiä, mitä mä olen niin kuullut, niin 150% nousuprosentteja, eli se nousi niin selvästi siinä ylöspäin, mutta ei se noussut semmoisessa suhteessa kuin Tšernobyl, juuri sen takia, kun se pyöri koko maapallon ympäri. Aivan. Mutta se on, jos ajatellaan, niin ajatellaan tavallaan, että niin Suomen siis maapallon puhtaammassa paikassa nousu on 50%, niin sen tietää, että se on siellä Fukushiman puolella siellä, niin se on aivan hirveä nousuprosentti. Aivan. STUK on ilmoittanut, että säteilypitoisuudet Suomessa ja muualla Euroopassa on niin pieniä, ettei ne ole edellyttänyt mitään suojelutoimenpiteitä. Onko sun mielestä asia näin? Tšernobylissä teki semmoinen venäläinen tutkija tästä siis tutkimuksia, ja hän määritteli tämä asia niin, että yksi ainoan plutoniumatomi sisään elimistöön vedettynä tappaa kantajansa. Ainoa kriteeri oli vaan se, että koska se tappaa, eli hiukkaset aikamääristä. Niin sen ymmärtää, että nyt kato, kun siellä palavat reaktorit, siellä on todennäköisesti, niin kuin puhutaan, siis siellä on 4 kappaletta 100 tonnin siis sisältäneet uranilastit purettu, poltettu ilmakehää. Aivan. Tšernobylissä oli 800 kiloa. Joo. Miten, olisiko sun mielestä näiden virallisten tahojen pitänyt toimia jotenkin eri tavalla tämän Fukushima-tilanteen jälkeen, kun ne on toiminut? Olisiko meitä niin kuin pitänyt varoittaa tai onko se niin kuin kyse siitä, ettei meissä haluta lietsoa sit paniikkia? Ei, kyllä tässä on niin ihan suora, että kuinka paljon siis STUKi saa lahjusrahaa ja sen mukaan toimitaan. Eli siinä on ihan kylmästi tämmöinen systeemi, että niin ihmisillä olisi tähän Japanissa olisi tarvitse heti tehdä tämä laajamittainen tämä evakuointi. Se olisi todennäköisesti koko saaren tarvitse evakuoida. Sitten olisi tarvitse nämä ruokastandardit. Kato, nehän nostettiin heti Suomessakin 20 kertaa sitten arvoa. Amerikassa nostettiin tuhansissa kerroissa. Siis siinä on tehty kaikki mahdolliset ja mahdottomat virheet, mutta ne tekee sen tahallas. Eli siinä on tarkoitus taas ajaa jotakin semmoista systeemiä, että jos niin muutama miljoona ihmistä. Tuossa on laskettu, että Tšernobylissä on kuollut tällä hetkellä 1 miljoonaa ihmistä ja sanotaan, että jos tämä on 300 kertaa suurempi, 1000 kertaa suurempi, niin me voidaan laskea, että tässä menetetään Euroopan kokoinen väestömäärä tämä Fukushima. Ja niistä olisi varmaan voitu iso osa välttääkin sillä, että olisi jotakin tehty, jotakin konkreettista siihen systeemiin. Aivan. Viimeisenä kysymyksenä mä haluaisin kysyä, että onko Suomessa sit meillä niinku säteilyvaara tällä hetkellä? Ja miten, niinku, jos näin on, niin miten tavallinen ihminen voi minimoida tämän säteilyn niinku haittavaikutusta? Se on semmoinen systeemi, että tässä ei ole oikeastaan mitään muuta tehtävissä kuin se ydinvoima, Saksan mallin mukaisesti mentävä. Eli koko maailman globaali ydinateollisuus on ajettava alas.
Mä olen kuullut juttua, Ranskassa palaa tällä hetkellä useita reaktoreita, Jenkissä palaa kymmenkunta reaktoreita, Japanissa on 36 kappaletta paskana. Niitä paukkuu niin papattia joka puolella maailmaa. Me ei ole niin missään Mistä tämä johtuu sitten, että niitä on niin kuin alkanut räjähtämään? Tai... Joo, siis kävi sillä lailla, että 2008 niin Venäjä sanoi, että he lopettavat tämän energianegatiiviseksi tulleen uraanin tuotannon kokonaan. Eli 70% maailman uraaneista tuli Venäjän kautta ja Venäjä lopetti koko tuotannonsa hetkessä. Ne varoittivat 3 kertaa perätystä sitä, 3-4 kuukauden välein. Euroopassa ei uskottu sitä systeemiä, Venäjällä oli hanat tukkoa. Sitten kysyttiin, että mistä nyt tehdään uraanipolttoainetta, kun mistään tulee. Areva sanoi, että heillä on täällä Sellafield ja Superphoenix ja näiden Japanin hyötyreaktoreiden, räjähtäneiden hyötyreaktoreiden polttoainetta, missä on 6% plutoniumia, lyödä sitä näihin vanhoihin reaktoriin. Japanihin vietiin maailman suurin lastillinen radioaktiivista plutoniumia. Tämä on niin kuin START, aseiden purkusopimus, uraanijätettä ja plutoniumijätettä ja pistettiin reaktoriin. Ja nyt kun ne aukasti ne reaktori ensimmäisen revisoikan, niin yksikään reaktori pysähtyi. Se katastrofi lähti siitä liikkeelle. Ja sen takia tällä hetkellä joka puolella maailmaa, kun tästä on kulunut, siis 2009, siellä jossain niitä ruvettiin lataamaan niihin. Ja nyt kato, kun ne reaktori aukasta, niin sieltä on 3-kertainen määrä energiaa ja höyryä, mitä pitäisi saada. Kaikki tilat, mitkä on laskettu alamitoitettu. Tämä atomianne erotettiin muuten juuri tämän takia. Eli atomianne, tämä Arevan pääjohtaja, annoi tämän plutoniumtuotteen markkinoille. Ja nyt mä kuulin juttua viikko sitten, niin Sellafieldissä sanoitte, että siellä on se, missä se Arevan MOX tehdään, niin se kierrätyssysteemi, niin sanoit, että se tehdas on lähty alas, että kukaan ei osta enää uraanipolttoainetta heiltä. Ja se on juuri se yksi niistä pääsyistä, minkä takia tämä ongelma tuli, että se polttoaine oli täysin tilanteessa sopimaton. Poltettiin täysin edesvastuuttomasti vanhoissa IAEA hyväksyi tämän järjestelmän. Aivan. Ja siinä on nyt sitten semmoinen juttu, että nyt sitten, niin kuin sanoisin, Amerikassa siellä on Kanadassa on räjähtänyt atomivoimalla, siellä on räjähtänyt. Ja sen takia USAssa joka puolella, ja siellä on koko ajan niin tietosulku päällä tämän takia, että näistä saa puhua yhteen. Mä kuulin juuri nyt esimerkiksi juttua, että niin kuin, kato, tässähän tämä räjähti 1,5 kuukautta sitten, niin oli niin sanottuja muuntajapaloja Ranskassa, ja sanotaan, että ne ydinvoimalla savuttaa edelleenkin. Siellä on kaikki reaktorit auki ja savu tulossa. Silloin näkee lausuntoja, ja ne on juuri tämmöisiä, mistä niinku... Siis... Ilmeisesti tämän Fukushiman onnettomuuden myötä on sitten niinku globaalisti herätty tähän, että meidän pitäisi niinku päästä ydinvoimasta eroon, ja että se on vaarallista. Siis se on niin kuin Einstein jo silloin sanoi kuolinpotilas 50-luvun puolivälissä, niin hän sanoi suoraan, että ydinvoimateollisuudessa tulee tappamaan käyttäjänsä piste. Siinä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Aivan. Eli nyt timeri on käynnistynyt silloin 50-luvulla ja nyt ruvetaan olemaan siinä mallissa, että siis ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin se on se Saksan malli. Siellä on nyt tehty jo Saksa, Itävalta, Norja, Tanska, Italia. Siellä on iso Irlanti, siellä on valtavat määrät tämmöisiä maita, mikä on alkanut tajuamaan tämä systeemi. Saksakin pisti panikinsa heti 9 reaktoria alas. Ja Saksa pisti juuri sen takia ne alas, kun se tajusi, että heillä reaktorissa on sitä sammumatonta polttoainetta. Tuolla Olkiluodon laitoksessa, ykkösessä ja kakkosessa, niin todennäköisesti 20% sitä sammumatonta MOX-polttoainetta. Se on täysin laitonta tavaraa, siinä on plutoniumia aika liikaa, se on hengenvaarallinen laitos, mutta niistä ei puhuta mitään. Aivan. Ja se sammui vaan sattumat. Näillä molemmissa laitoksissa ne ongelmat. Ykkösessä on räjähtänyt laakereita, tehoja on 20 megawattia hukkassa, siellä on tektonikka, silpoinut laitteita. Kakkoslaitoksessa generaattori täysin palannut. Se on ihan ja sanoo, että nyt yritetään pistää sitä vanhaa loppu, kun KPA-varasto, mikä on tuonut ihan vasemmalla tuommoinen pieni, siellä on perusremontti menee. Se on se, minkä mä ilmiannoin silminnäkijäraportissa. Ja siellä on 1 000 000 kiloa ydinvoimalla. Kato, Japanissahan räjähti 4 kappaletta tämmöisiä KPA:n kaltaisia tämmöisiä ydinjätevarastojakin. Eli siellä meni 4 reaktoria paskaksi ja 4 ydinjätevarastoa. Eli siellä savua 8 kappaletta niin laitokset jo tälläkin hetkellä. Joo, selvä. Kiitoksia tästä haastattelusta. Joo, ei mitään. Houston, we have a problem.